Morjesta. 14. heinäkuuta jälleen 10 kilometriä uitua. Komeeta ilmaa 28 ja vielä pitäisi tulla parin tunnin sisään 29 astetta. Jatketaan huntia. Ollaan yhteyksissä eduskuntavaaliehdokas Valkoisen Suomen asialla. Sinivalkoinen on taivas. Nautitaan valkoisesta Suomesta sinivalkoisilla aalloilla uiden tai sitten Kalevaan uimahallissa. Se on moro. Kaunista päivää kaikille. Täällä on todella helteinen lämpötila. Eilenkin oli 29, niin nyt on sitten kans parin tunnin sisään. Jatketaan talsintaa autolle ja katsotaan, jos meni silloin NS-halliin. Aurinkoista päivää kaikille. Ja jos on asiaa, niin vapaussoturi@gmail.com. Se on moro. Herra siunatkoon teitä.